That hurt! È bello, se vuoi io ho detto. Ok. Quando la io esse qui. Tu lo sei teis. Ah, vabbè. Mamma che bello. Han flyter till och med fram. Vi hänger mer. Flyt fram bara. Luna, ditt bra stopp. Sen minkä? Mä me tullaan siihen. Heilutelkaa kun näette lippuun, niin tiedetään tulla. Okei. Okay. Yes, moro. Me voidaan myös että Thank you.
Non puoi prendere il telefono!